Mä oon Marko Pylkkänen ja mä oon tässä Kellonkartano Ystävät ry:ssä kiinteistöä kehittämässä ja ylläpitämässä. Ja nyt sitten oon ollut mukana tässä maalaushankkeessa. Rakennus on kulttuurihistoriallisesti merkittävä ja me käydään tuosta museoviraston kanssa neuvonpitoa, että kuinka meidän tulee edetä tämän rakennuksen kehittämisen ja uudistamisen osalla. Päätettiin, että hankitaan maalaus ulkopuolelta ja halutaan siihen sitoutunut, ammattitaitoinen ja ripeä porukka. Mutta meillä isoin painopiste kuitenkin oli sillä laadulla. PR-pintakäsittely tuli paikan päälle ja kävi hyvää neuvonpitoa meidän asiantuntijoiden kanssa. Ja me saatiin semmoinen tunne, että vaikka tuntuu, että on ehkä nuoriakin kavereita tämmöisen meikäläisen näkökulmasta, niin tosi semmoinen vankka ja määrätietoinen ote. Kun sopimus saatiin tehtyä, niin maalaukset kyllä lähti käyntiin ihan sovitusti ja PR-pintakäsittelyn kanssa käytiin läpi tätä maalauksen tilaa ja minkälaisia maalikerroksia löydettiin, niin nähtiinkin sitä historiaa. Siellä on vähän vaaleampaa ja sitten vähän ruskeampaa väriä ja pyrittiin siihen mahdollisimman alkuperäiseen. Itselle jäi semmoinen olo, että työmaata hoidettiin hyvin, että se ei ollut edessä, ei ollut silleen, että ihmiset kompastuu tavaroihin ja se nivoutui se meidän toiminta hyvin tähän. Ja voidaan katsoa, että miltä tämä rakennus nyt näyttää ja miltä se näyttää eri puolilta. Ja se näyttää siis todella hyvälle. Nyt on päästy siitä, että maalit hilseilee ja lohkeilee pois, niin tämmöiset se on uuden näköinen ja tekee heti kauempaakin hyvän vaikutuksen. Niin kyllä voin suositella PR-pintakäsittelyä muillekin, jotka tarvitsee jämäkkää ja ripeää ja joustavaa maalauspalvelua.